terve kaikkia. Tällä mä teen sen turhuuden siihen kisaan. Ja tähän tarvitaan siis tulitikkuaski. Mielellään tämmönen aika iso. Sampo pitkä. Ja täältä sisältä tyhjä. Näin. Ja nyt siis tässä pitää olla tällaisessa tulitikkuaskissa reikä. Tuolla. Noin. Ja sitten sä tarvit toisen sampo tämmösen pitkeitin. Sä tarvit siihen 3 tämmöstä pitkää tulitikkua. Okei. Ja sitten mä nyt laitan tämän toisen askin, mistä mä otan sen tuleen tuohon. Ja sit sä tarvit vielä 1 euron kolikon. Noin. Ja siis tämä idea on se, että niinku, kun tämä laitetaan tähän näin, tämä laitetaan tähän reikään tää toinen, ja tää euron kolikko laitetaan tohon, ja yritetään saada pysymään se tuossa niinku, se nyt on vaikeeta saada pysymään. Ja sitten se niinku, se nostaa tämän toisen, kun se laittaa palaamaan niin tälleen ylöspäin. Ja mä nyt tää kannattaa tehdä kaverin kanssa. Ja nyt mä sytytän ekaa tän toisen.